Viritellään tähän näin ja aittaa pyöritellään tähän hetkellä rullaan. Jos no. armeijassa käy, niin otta vetää nyt johtoi siellä. Niin joku saman tyyppinen kuin tämäkin. Joo. Lähdetään katsomaan, mistä otetaan. Koukko kohta ihan salomussa. Täällä on tota nupukko on jäänyt aamulla tänne sisälle. Kaikki kannan nimeä? Joo, kyllä. Jokkaan meistä oma persoonan. Se ei jää häpikin no, ei, ei. Ei sinä vaan. Reppas. Hyvä. Niin, mitä me tehdään? Oliko me lähtee? Tää ammut sisään. No niin. Ne huutelee tuolla jo. Miten ne saadaan? No sinne pääsi jonkun meidän ajamaan. Jere on täällä päässä ottamassa niitä vastaan. Ja tota, sitten ne pääsi asetella näille paikoille, kun ne sitten tulee. Lähtee joku me mukaan ajamaan, eli sinne ihan viimeiseksi. Kumpi? Me on lähtemä. No. Täältä ihan suoriltaan. Voiko ne olla vihaisia mitenkään? Ei. Aa. Niitä voi jakuhtua silleen, että tatsa tatsa! Tatsa tatsa! Tulukke! Oi! Oi! Aika isoja elukka. Kyllä ne joku saattaa paljon silloin. Mut ei näin tule päälle. Meillä mekin ne on arkoja. Onkos näistä joku niinku raskana sitten? No näistä niin on siellä ihan useampia. Mutta ne, jotka poikii seuraavaan, ne oli tää tien varressa olevat. Joko on sieltä valmis? Vai? Joo. Nämä taas ihan Tää pitäis tyrkkiä tonne navetan puolelle. Joo. Täältä tullaan sakka. Mihin tohon keskelle vai? Laittaa noin jauhokin pois. Eli näin. Elikkä näin. Joo. Eli se, siis? Sillä jokaisen, jokaisen kohdalla on jauhoja tiivistettyinen määrä. Ja nyt tarvitaan kauhoja. Elikkä esimerkiksi mukaan tarvitaan 3 kauhaa jauhoja ja 3/4 kauhaa. Asiakkaan tuolla. Tai sille, jos sitä tarjonpa, niin se todennäköisesti osaa vaan ottaa sitä. Ei tarvinnut paljon kysyä. Täällä on kärpässä kuin meidän kopis. Kannella samassa. Eli
Yleensä nämä potki, jos ei suutu, on hyvin harvoin ne suuttu tai säikähä, että... Ei se puraa. Purreeko nää? Niin ei, ei. Saattaa näykkästä joskus niin kuitenkin haalarista ottaa kiinni, mutta ei. Ne kuitenkin niin enemmän tosta heinäpuolesta tykkäävät. Niitä otetaan tämmönen härkänä, niin pieni nippu. Ja yhden lehmän tissit pyyhitään tällä yhdellä nipulla. Jos ei riitä, niin otetaan lisää. Eli tässä on tuota tämä ampu. Lähdetkö takkoon päin, niin sillä on nämä nännit tässä, neljä nänniä. Niin ne, tässä on kuumoa vettä ja tuota, sillä puhdistetaan nämä nännit ja nänni ympäri. Ja se lehmä tietää tässä myös, että kohta alkaa lypsy, niin se käy sen maitoteliin. Yleensä se tuntuu hyvällä, eli niillä on pistessä painetta ja sitten se helpottaa sen, että se pistettä tulee. Siellä on pystyset on kaulustu, jolloin se kokeilla pyyksiä. Kun mä näin, että voitte koskettua ensin, kun mä tekyy menkin kotille välillä. Onko se ihan vaan pyykkösin vai? Joo, semmonen kämmenote ja kahot, että isommat roskat lähtee sitten noin niiden ympärillä. Joo. Vielä takaa vesti. Joo. Oi. Sitten tämä. Joo. Kyllä, kyllä. Kummalle lehmille laitetaan? Tälle. Mikä pyytti? No niin, hyvä. Joo. Katavia paineet. Mitä te sille? Siellä onnistuu. No niin, ole näin. Tässä on lypsäjä. Ja sitten kun... Se vähän riippuu, eli tää on nyt sen poikinnut toukokuussa, niin tää on nyt parhaassa lystyssä. Et keskimäärin lehmä lystyssä on noin 30 litraa. Esimerkiksi tuolla toi Marke, niin se lystyssä on 40 litraa päivä. Moi! Kyllä! Hän vatti rahtu. Tuossakin on pikkusen vaikka, että ehkä vielä vähän enemmän poveria kuin miltakaan reissä. Tuossa reiskassa. Se voi olla. Sehän meni ihan mallikkaasti. Mä niin, kyllä jännittyy. Huppuu. Näkö se annas laatu tuossa? Ei. Tuo oli niin jos kujuun näkyy. Eli laittaa näitä... Jos se on lyhtymättä, niin... Onko tää lyhty? Vilju ennä kuo pisäkittö, että ne juoksi se ajasta läpi. Tää sitten joku kirkas vaatteiden lenkki. Eli jää muopi olla semmonen, että jos lehmät niinku hyvin lähellä juoksu, niin vuosi sääkättö. Kautta. Silloin kun mies on hangon varsin, niin siinä on niin kuin miehisyyden ydin. I ain't
Siellä on rusina ja reipas, rauha ja sitten oli tuota... Rami. Rami ei ollut täällä. Niin kyllä. Ihan hauska kokemus kyllä, että ei ole tullut, joskus on tullut ehkä ala-astilla käyttöön viimeksi maatilalla, niin ei ole tullut tosiaan paljon käyttöön, niin mukavia. Mukavaa se on nähdä, miten täällä hommat toimii ja aukas se vähän kyllä ja ajatuksia. Enemmän tuo jännitys tuntuu omassa elämässä olevan pelikentällä, mutta tänään saa tuntua kyllä sen toisenkin jännitys. Otti kyllä pumpusta, kun sinne lehmän jalakojen väliin meni niiden pumppujen kanssa. Kyllä. Whoa, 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 Mexico.